Joonas Vahtera, tervetuloa takaisin kotiin ja Vepsuun. Mikä on fiilis? Hyvä fiilis on. Pääsee pelaa futista ja kotikaupungissa ja tuttu turvallinen ympäristö ja hyvin mieli. Olitte tuossa ennen vuodenvaihettakin Vepsun treeneissä mukana, niin mikä fiilis se uudesta valmentajasta ennen kaikkea, mutta muutenkin joukkueesta? No, ihan hyvä fiilis. Mä nyt silleen mä mietiskelen hirveästi tollaisia asioita, mutta joo, hyvä fiilis. Tästä lähdet kaudelle 2019 HJK. Kerro vähän, mitä toi matka piti sisällään nyt, kun päädyit takaisin tänne Vepsuun? No se on pitänyt paljon ylä- ja alamäkiä, enimmäkseen alamäkiä, mutta joo, paljon uusia kokemuksia ja päässyt vähän näkemään uusia juttuja ja miten hommia hoidetaan muualla. Ja siinä on vähän niin kuin kasvanut siinä matkalla. Tosiaan nyt Vepsuun takas, niin mitkä on tavoitteet tulevalle kaudelle? Onko ne selkeät? No totta kai. Yrittää tehdä ainakin paljon maaleja ja pisteitä ja voittaa pelejä ja sitä myöten noustaan takas sinne Veikkausliigaan. Loppu vielä, mikä on miehen kondis tällä hetkellä? No ei mikään paras, mutta kyllä se täältä tulee. Nyt vaan reeniä ja tälleen, niin hyvä tulee.